koko ajan viettää johonkin suuntaan. Aivan peili jää vettä päälle, ei yhtään hiekkaa, kun sinne hiekot tulee. 200 metriä ehkä ajan kotoa ja menisin ensimmäisen kerran plättää ojaan. Mietin jo vähän sitä kärkeä, kun edes niin lähimaarkkaa joissa väliin, mitä oltiin sovittu. Pitäisikö meidän sitten lähteä ekaan tai ylempi suvanto kohta heittää, jos on vaan sulaa se ranta. Nyt on tietysti ollut viikon verran plussalla, että toivotaan, että siitä olisi vähän lähtenyt jäälauttaa, että sinne pääsisi heittää. Mutta jos ei pääse, niin tullaan sitten alempaan suvantoon. Lähdetään siitä sitten heittämään muita paikkoja. Se nyt on ainakin varmasti auki se ranta. Että... Ja täytyy käydä kokeilla se ihan lopputeukukin tulee niinku Kärnäjärven päässä. Kyllä. Sitä ei ole kyllä tullut heitettyä käytännössä ikinä talvena. Niin, muutaman kerran kesällä. Mä vähän luulen, että tosta alemmasta välisuvannosta saadaan se kala. Ensimmäinen ainakin. Ensimmäinen tulee sieltä, mihin ensimmäisenä mennään heittämään. Eikö meinaa? Ei täältä pääse. Joo, ympäri. Ympäri vaan, siellä on 20 metriä rannasta jäässä. No niin. Lähdetään sitten siihen välisuvannolle. Joo, mennään siihen. Se on varmasti auki sitä alempaa ainakin. Että... Kyllä. No niin. Haluatko ottaa tän toisen vaan, niin mä pääsen ylös täältä. Kokeilepa sillä. Hyvältähän se näyttää. Pikkusen on vähemmän jäätikin tässä rannassa, kun mitä oli joulukuussa, niin pääsee vähän eri paikkoihinkin heittämään tai ainakin rantauttaan kalat. Kyllä me varmasti jotain täältä tullaan tänään saamaan. Kattelin sinne päin, sitten katsoin, että siima lähti niinku vaan menemään tonne ja tuntui pari potkua. Niin pitkää pysäytystä. Upotuksesta just. Hidasta uittoa vaan. Ne. Katohan. Heti rupesi tapahtumaan. Katsotaan, onko tuossa rajassa kalaa kotosalla. Saatiin tili auki pienellä luonnon taimenella. Ei tarvinnut kauaa tänään meidän heittää, että saatiin ekat tilanteet. Mutta oli mulle toinen tärppä ja niillä oli kans pari tärppeä tässä. Toinen oli ihan hyvä aikaa kiinni. Aika kiva aloitus saatiin. Pieniähän noi on ollut kaikki tilanteet, tai kalat noissa, mutta tuntuu se siltä tosi kivalta. Ja irtos. Eikä meinaa pysyä. Ei meinaa, mutta toi oli hyvän kokoinen kala. Toi tuntuu oikeesti, se olisi ollut varmaan. Se ei pysy kiinni. Koukut on aivan terävä.
jaksaa vääntää. Yes. Ei mennä haaviin. Kato. Meillä on ihan hyviä kaloja tänään täällä. Taas ihan jo lähellään. Tuommoinen. Komea reilu 40 istari. Hyvä kuntoinen yksilö. Hienoa. Kyllä tämmösiä kehtaa jo kalastaa. Yes. Se on toki varmaan 45 senttiä. Voisi ottaa melkein mitään tossa kohta ihan, ja jos sais johonkin tuossa veden puolella otettua. Mutta tää on kuitenkin huomattavasti pienempi kuin se, mikä aiemmin mulla oli kiinni tossa. Kyllä siinä varmaan yli 50 olisi päästy. $48 senttiä. Tähän mennessä isoin tähän päivään, mutta isompaakin olisi ollut tänään jo tarjolla. Että toivottavasti vielä saadaan yksi semmonenkin. Oi. Hyvää meininkiä, hyvää meininkiä. Heitelin tässä suvannossa aikamme. Siinä oltiinkohan semmoinen 45 minuuttia siinä. Karkeasti alle tunti joka tapauksessa. Ja meillä oli ihan hyvää actionia siinä, että saatiin 9 tärppiä ja 3 niistä saatiin sitten haavia asti käytettyä. Vähän huonosti rantautettu noita kaloja, mutta jospa se vielä sitten paranee, kun löydetään niitä vähän isompia. Minkä sä pistät? Project Trout pintavieheen. Loistavaa. Oma valmistus, suurikokoinen nirra. Ei muuta kuin menoksi. Luonnon poikana.
On hyvä aina vapauttaa mahdollisimman nopeasti tuolla vedessä, että ne ei pääse mitenkään vahingoittumaan käsittelyssä. Parasti jos ei tarvitse nostaa ollenkaan tähän ilman puolelle. Mitähän me lähde syömään? Näin me tehdään. Oletko ottaa öljyä mukana, jos on sipasta tuon perunan pintaan, niin se on paljon kiinni. Meillä on nyt tuossa pari nyyttiä perunalohkoja kypsymässä nuotiolla ja tehdään vähän niinku tavallaan uunipottuja ja meillä on sitten tuohon täytteeksi kaikkea hyvää tuossa tarjolla. Siellä on lohta vähän ja kanaa ja pekonia ja juustoa. Kaikkea mistä ihminen tykkää. Kyllä sitä taas saadaan kohta hyvin syödä. On. Siis kyllä kannattaa ruokaa panostaa reissulla. Kyllä. Se maksaa itsensä takaisin. Joo, mä sain tämmösen uuden kukson tossa. Tää oli mulla vasta ihan vähän aikaa käytössä. Mä koitan siihen vielä vähän tältä pööniä hinkata. Eli näitä kahvinpuruja. Puruja tänne reunoille niin se. Koska uutta kuksaahan pitää ensinnäkin säännöllisesti käyttää. Ja ne kokeneet kertoo, että kahvin rasva on kuksan terva. Koitetaan nyt pitää kuksa kunnossa tai huoltaa kuksaa hyvin, niin tulee sitten oiva väline kaikille tuleville reissuille ja vaelluksille. Saatiin vatsat syötyä täyteen ja oli kyllä aikamoisen herkullinen setti, mitä tänään saatiin aikaiseksi. Nyt lähdetään heittämään tuonne loppuliukuun ja katsotaan, olisiko siellä jotakin taimenia purulla. Ja jos ei sieltä löydy mitään isompia, niin tullaan sitten vielä takaisin tuohon suvantoon hetkeksi, niin kun tulee ihan pimeät. Olosuhteet on mennyt vähän ikävään päin. Oh. Tuli tosi synkkää yhtäkkiä, kun rupesi räntästaamaan taivaan täydeltä. Tuulikin ylti varmaan 3 metriä sekunnissa aina. Aiemmin oli melkein tyynteen, nyt täällä kuitenkin ihan hyviäkin kuuskia. Mielenkiintoista. Saa nähdä, pistikö kala nyt ihan suunsa suppuun vai vieläkö sen saisi tönkin nousemaan tuolta pohjasta. Tero jäi tuonne vielä heittämään sulanonlaitaan ja mä tulin meille keittämään kahvia tässä odotellessa. Siellä rupesi aika kovaa se räntää satamaan ja tuntuu, että se ei ollut enää kovin hyvin sitten kalakaan aktiivisena. Niin mä mielelläni tulin tänne nyt jo sitten nuotion ääreen tunnelmoimaan.
Saa nähdä, jos sieltä kohta puhelin rupeaa soimaan ja Tero ilmoittaa, että siellä on iso taimen haavissa. Oho. No mä otan vielä yhden tärpin kairasen, mutta kovaa löi ja sinne jäi. No. Tuttu story tältä päivältä. Tyypillistä. Ai. No, mä oon tässä käytellyt kahvia, nyt pääsee sitten nautiskelemaan taas. Kyllä lämpö tässä on kelepaakin. Rupaa olemaan sen verran märkää kamaa, kun räntää tulee taivaan täydeltä. Pitäisikö meidän ruveta lopettelekin reissuista? Kyllä se voi olla. Juo noin kahvit ja katsotaan sitten, että heittääkö vielä autolle kävellessä. Tai 2 heittoa vai purkaako jo vapaat. Niinpä. Oho. Vielä 2 heittoa, sit on päivä pulkassa. Ja mitäs meillä sitten jäi päivän kokonaissaldoksi? Oliko meillä 12 tärppiä ja 4 kalaa vai? Jotakin niitä maita. Ei se mikään huono päivä ollut, paljonhan tässä oli actionia, mutta kyllä. Se olisi ollut vaan niin iso niin mahdollisuudet, olisi ollut vaan saada niin paljon enemmän kalaa niin kuin rannalle asti. Kyllä. Siellä oli muuta kuitenkin ihan aamupäivästä se yksi isompi kala, mikä olisi ollut pommin varma yli 50 kala, näillä jälkiviisaan. 5, tai sit se oli halki. Kukapa näistä tietää aina. Mut hei, mulla oli ainakin kiva. Se on varmaan tärkeintä tässä hommassa. Nyt vielä kun tippuu koskea tässä matkalla.